Tervetuloa vaan kaikille tänne kotisohvalle. Seuraava on meidän optikan luvun kahdeksannen luvun interferenssiä. Eli interferenssiä käsittävän luvun viimeiseen alalukuun, eli tänne 8.7 Fabry-Perotin spektroskopian pariin. Eli mitä nyt tässä on seuraavaksi luvassa, niin me käymme vähän lisää läpi tällaisen usean säteen interferenssiä hyödyntävää laitetta, eli Fabroperot-instrumenttia, ja erityisesti käydään läpi tätä perusterminologiaa siihen liittyen peruskäsitteistöä, niin liittyen sitten mahdollisiin spektroskopisiin sovelluksiin, sovelluksiin, ajatellen. Tai, tai jos mietitään vähän, vähän, yleisemmin, niin tämä terminologia kyllä myös hyödyttää sitten esimerkiksi tuolla optisten tietoliikennejärjestelmien ymmärtämisessä, että esimerkiksi etalonien toiminnassa niin nämä käsitteet tulevat kyllä vastaan. Eli aika yleisten asioiden, asioiden äärellä ollaan tässäkin luvussa kyseessä, koska peruskurssihan tässä nyt on kyseessä. Mutta mennäänpä eteenpäin. Eli näillä Fabry Perotin interferometreillä, niin näillähän voidaan mitata monenlaisia asioita. Ja käytännössä mitä, mitä me usein mitataan näillä laitteilla, niin me mittaamme kapeita transmissiopiikkejä. Ja tästä nyt sitten voidaan lyhyt aasin siltä vetää, että jos me jotain kapeita transmissiopiikkejä voidaan mitata, niin sitähän, tällaista laitetta voidaan mahdollisesti sitten hyödyntää spektroskopisiin sovelluskohteisiin, koska, koska tällaisen laitteen avulla voisi ehkä sitten rajoittaa sitä valon aallonpituusaluetta, joka sitten saapuu detektorille, ja jos sitä voidaan kontrolloidusti rajoittaa, niin me voimme periaatetasolla sitten rakentaa sitten valon, joka tähän laitteeseen saapuu, niin spektrin, eli millaisia taajuuskomponentteja se sitten sisältää. Toisaalta kannalta, jos tätä asiaa mietitään, niin voitaisiin myös miettiä, että jos meillä on kapeita transmissiopiikkejä, niin voisimme sitten myös kontrolloida sitä, että tällaisen laitteen läpi läpäisyt valo, niin sillä on oikea aallonpituus sovelluksen kannalta, mihin sitä sitten halutaankaan käyttää sitä valoa. Mutta käytännössä mitä, mitä tällaisella laitteilla voidaan tehdä, niin mehän voimme periaatteessa mitata asioiden riippuvuuksia tuosta aallonpituudesta lambda 0, koska se lambda 0 on tuo vaiheero, interferometrissä riippuu erittäin herkästi tuosta aallonpituudesta, tai toisaalta kannata ajatella niin taajuudesta new, joka siis on tuo c per lambda 0, eli tällaisia asioitahan sitten periaatteessa tällaisella fabry perotin interferometrillä voidaan mitata. Voimme myös mitata periaatetasolla aineiden materiaalien taitekertoimia ja erityisesti näiden taitekertoimien n aallonpituusriippuvuuksia, eli kuinka millainen materiaalin dispersio aineella on. Mikäpä jottei voisimme myös mitata läpäisevyyksiä, eli transmissiospektrejä, läpäisevyyspektrejä, eli noita iso T-termejä ja niiden aallonpituusriippuvuutta, eli spektrejä. Ja sitten lopuksi myös, myös, tämä aspekti, että näiden, näiden vekkuleiden avulla me voimme myös varmistaa, että tämän etalon laitteen tai Fabriperot interferometrin valo, läpikulkenut valo, valo, niin sehän on korkean finessin laitteissa niin aika kapeaa pakostakin, koska vain pieni, pieni kapea taajuuskaista sitä tulevasta valosta niin läpäisee läpäisee sen rakenteen, eli se läpäisevyys, läpäisevyys on aika kapea piikki. Niin tämän, tällaisen avullahan me voimme myös varmistaa, että laitteessa, laitteesta ulos tulevan, tai tämän interferometrin, ulos, interferometristä ulos tulevan valon aallonpituus on, on, oikeanlaista, ja sitä kautta varmistaa, että sitten siinä lopullisessa laitteessa käytetyn valon aallonpituus on oikea. Eli tällaisia asioita voi myös tehdä. Ja tällähän on erityisesti relevanssia tuolla etalonien tapauksessa. Eli jos mietitään sitä niitä ihania syöttöpudotuskanavointilaitteita, jotka siis suurin osa niistä perustuu noihin etalonien käyttöön, niin näissä näissä laitteissa niin niiden avulla voidaan joko syöttää monikanavaista runkokuitua, optista kuitua, niin sinne voidaan syöttää eri, eri kanavia, informaatiokanavia, ja jokainen kanava siis voi esimerkiksi vastata hiukan eriä aallonpituusaluetta. Ja sinne voidaan syöttää näitä kanavia, että sinne saadaan mahdollisimman tiiviisti se informaatio pakattu sinne runkokuituun. Tai sitten puolestaan sitä runkokuidusta voidaan sitten näillä laitteilla myös sitten pudottaa tiettyjä kanavia käyttöön. Eli purkaa se tiiviisti pakattu informaatio. Kasavalopulsseja, jotka tulevat hiukan eri aallonpituuksena, niin näillä, näillä ja multiplexereillä niin voidaan sitten myös, myös purkaa, eli punottaa, pudottaa niitä kanavia pois käyttöön. Eli sellaisessa isossa optisessa kuidussa, niin siellähän voi, voi useita kymmeniä tai satojakin kanavia olla, niin jollain ihmeellisellä taikatempuillahan ne pitää sitten pystyä nämä optiset signaalit sieltä sitten erottelemaan toisistaan. Ja siellä nuo etalonit sitten ovat, ovat kovaa valuuttaa ja voitte kuvitella, että jos me haluamme mahdollisimman kapealle aallonpituuskaistaleille informaatiota pakata, niin silloin myös sitten etalonien finessin täytyy olla korkea, eli se läpäisyyspiikin täytyy olla suhteellisen matala. Sori äh, sorry, kapea, että, että, voimme sinne sitä informaatiota tiiviisti pakata. Eli tällaisia asioita itselleni tuli mieleen näin, näihin, näihin spektroskopisten sovelluskohteiden kannalta. Tai enemmänkin sovelluskohteiden kannalta, jossa, jossa meitä kiinnostaa tämä läpäisevyyspiikin, transmissiopiikin kapeus. Ja mitä tässä nyt sitten luonnolla seuraavaksi käydään läpi, niin käydään vähän läpi tätä perusterminologiaa liittyen näihin. Eli, elikkä, elikkä käsitellään sellaisia asioita, että millainen, millainen spektrinen resoluutio tai millainen spektrinen erotuskyky tällaisella laitteella voi olla. Ja, ja kuinka, kuinka leveillä alueella tällaisella yhdellä laitteella voidaan mahdollisesti taajuuskomponenttia mitata ja niin edespäin. Eli tällaisia asioita on sitten luvassa seuraavaksi. Mutta mennäänpä eteenpäin. Elikkä lähdetään nyt sitten liikenteeseen ihan vain miettimään näiden, näitä, näitä spektrisiä ominaisuuksia tällaisille Fabroperatin interferometrille. Ja käytännössähän me löydettiin aiemmin selville se relaatio, mikä sillä vaiheerolla on tästä tällaisessa interferometrissä. Ja nyt meitä kiinnostaa erityisesti alkuun selvittää, että kuinka tämä kavitetin pituus vaikuttaa sitten esimerkiksi siihen vaiheeron käyttäytymiseen, koska sillä on sitten suoraan, suorat implikaatiot siihen, että kuinka, miten ne resonanssitaajuudet määräytyvät ja mikä mahdollisesti niiden kapeus on, kuinka kapeita piikkejä me saamme näistä laitteista aikaiseksi. Eli vaiheerolle delta, niin aiemminhan me löydettiin jo tämä tuttu relaatio, eli tämä vaiheero delta niin on 4 pii per lambda 0 kertaa n t kertaa d kertaa kosiniteetta t, eli tämähän relaatio sieltä on jo monta kertaa aiemmin tullut vastaan. Ja nyt sitten vähän määritellään uudestaan näitä asioita, sen sijaan että käyttäisimme tuota aallonpituutta, niin siirrytään tarkastelussa taajuuksiin, eli nyt sitten hyödynnetään tuota aallonpituuden ja taajuuden juu-relaatiota, ja saadaan sitten yhtälö tähän muotoon. Eli aallonpituushan on siis C per new Yksikkö tarkastelu sen helposti. sen helposti. itselleen osoittaa, että näin on. Ja nyt määritellään uudestaan tuo, tuo viimeinen termi, tuo taitekertoimista NT, tuon interferometrin paksuudesta D ja kosiniteettästä riippuva termi, niin määritellään se, että se on vain jonkinlainen efektiivinen pituus, L-parametri ja saadaan sitten vähän yksinkertaistettua tätä meidän, meidän matematiikkaa ja yhtälöä. Ja näitä transmissiopiikkejähän nähtiin silloin, kun tuo vaiheero on joku kaksi piin monikerta, eli näitä konstruktiivisia interferenssipiikkejä nähtiin silloin. Ja nyt meitä kiinnostaa selvittää, että kuinka, kuinka nyt tuo efektiivinen pituus L tuolla sitten riippuu, kun riippuu sitten resonanssitaajuudesta. Eli kun tuota resonanssitaajuutta aletaan pikkuhiljaa muuttamaan, niin minkä verran meidän pitää sitä pystyä sitä efektiivistä pituutta muuttamaan, että me nähdään sellainen taajuusmuutos tai muutos. Eli efektiivistä pituutta älä muuttamalla nyt sitten tuo resonanssitaajuus New, m alaindeksinä m, että se nyt sitten kuvaa jotain tiettyä interferenssipiikkiä, eli tiettyä vaiheeron delta 2 pm monikertaa, eli m on tuonut sitten joku kokonaisluku, niin tämä tietty taajuus nyt sitten vastaa jotain tiettyä. Vaiheeroa, joka voi olla 0 tai 2 pi tai 4 pi tai niin edespäin. Ja nyt voidaan ihan vaan kirjoittaa tuo meidän yllä oleva vaiheeran relaatio, eli 4pi nu m kertaa l per c. Niin tämähän täytyy sitten olla yhtä suuri kuin sen 2pi m, että meille tapahtuu se konstruktiivinen interferenssi. Eli tämä on se. Ehto, jolla me varmistamme, että me työskentelemme sen transmissiopiikin keskellä, transmissiopiikissä. Ja tästä sitten vaan ratkaistaan tuo taajuus μm tuolta ulos, niin saadaan ihan yksinkertaisesti, että tuo μm niin on sitten tuoltahan, no tipahtaa nuo 2 pii ja 4 piit sieltä pois, niin saadaan sitten, että meillä on mc per 2l. Eli yksinkertainen algebraalinen operaatio. Ja tämähän voidaan myös ratkaista vastaavasti nyt sitten on pituuden l funktiona myös, eli mehän voisimme myös sitten kuvata tätä tilannetta, että tiettyä vaiheeroa, tiettyä 2 pm monikertaa, niin vastaa joku efektiivinen pituus lm, ja se on sitten vastaavasti mc per 2 nu Näin se menee. Ja mitä seuraavaksi nyt sitten tehdään, niin ruvetaan sitten tästä vähän etenemään näiden yhtälöiden avulla ja selvitetään, että kuinka pienet muutokset esimerkiksi tuossa taajuudessa, niin kuinka ne sitten vaikuttavat tuohon efektiivisen pituuden kvaliteetissa. Tai toisinpäin, jos haluamme käyttää tätä laitteena, niin kuinka pieniä pituuden muutoksia meidän pitäisi pystyä tuottamaan jonkin moottorin avulla, esimerkiksi piepsässä sähköisen moottorin avulla, että voisimme sitten nähdä jotain pieniä taajuusmuutoksia. Eli sitä kohtaa nyt sitten lähdetään. Eli nyt, nyt vain sitten valitaan interferometrin efektiiviseksi pituudeksi tuo L ja halutaan sitten muuttaa sitä pieni määrä Delta L. Ja meitä kiinnostaa tietää, että mitä, mitä taajuusmuunnosta, muutosta tämä pieni pituuden muutos vastaa. Ja kuinka se nyt sitten saadaan aikaiseksi, niin mehän vain otamme tuon, tuon yhtälön ja derivoimme sen sitten pituuden L-suhteen. Eli sillä tavallahan me saamme tuon taajuuden muunnoksen tai muutoksen delta yön. Muutos olisi parempi sana kuin muunnos tuossa. Eli tuo myö niin on mc per 2l, ja siitä sitten vaan derivoidaan sitten tämä yhtälö, tuon taajuuden, tuo taajuuden yhtälö, niin tuon efektiivisen pituuden suhteen. Eli toisin sanoen notaatiota käyttäen, niin derivoidaan tuo m, tuon efektiivisen pituuden suhteen, ja oikealla puolella mehän osataan tuo derivaatti kyllä laskea, niin meillä on miinus mc per 2l toiseen, ja nyt sitten tehdään fyysikoiden taikatemppuja, eli nyt sitten muunnetaan tuo meidän derivaatan, oliko se nyt sen notaatiota, niin tuo d -ny m, niin sitten ihan vaan, se on likimain sitten delta nu m, ja sitten vastaavasti tuo dl, niin on likimain delta l. Matemaatikothan tällaisista tempuista eivät perusta, mutta me fyysikot voimme tällaisia tehdä, koska, koska tämä notaatio antaa sen meille kyllä periksi. Sehän ei ihan kaikissa tilanteissa ehkä oikein mene, mutta käytännössä se kyllä menee. Ja nyt sitten saadaan relaatio, että mikä, minkälainen taajuuden muutos delta nu m, niin vastaa sitten millaista pituuden muutosta se vastaa. Eli täältähän saadaan sitten tuo yllä oleva yhtälö. Ja nyt meillä on tuo miinus mc per 2l toiseen, niin tämähän on sama asia, jos katsotaan tuota yllä olevaa, niin mehän voimme sitten sieventää tämän meidän mc kaksi L toiseen termiin, että se on siis mu m per L. Elikkä niihän se menee. Ja sitten lopuksi, mitä tuonne jää jälleen, niin meille jää tuo delta L tuosta derivoinnista. Siirretään se tuonne oikealle puolelle yhtä suuruusmerkkiä. Eli lopulta, kun sievennetään tuo, tuo mc per 2L toiseen termiin, niin meillähän on siis miinus nu m kertaa delta L per L. Eli tällainen, tällainen relaatio näillä taajuus, muuto, taajuuden muutoksella delta nu m ja sitten tuolla efektiivisen pituuden muutoksella delta L on. Ja nyt sitten jatketaan eteenpäin. Nyt meillä olisi keinot selvittää, että kuinka, kuinka pieni muutos vastaan voisimme myös ihan jo laskea sitten, että ihan jonkinlaisia fyysisiä etäisyyksiä, kuinka tarkasti meidän pitäisi pystyä sitä kaviteetin pituutta muuttamaan. Mutta jätetään tämä, tämä tähän tämä asia ja siirrytään sitten eteenpäin ja tarkastellaan seuraavaksi, että kuinka kaukana kaksi vierekkäistä transmissiopiikkiä on ja, ja mitä implikaatioita sitten näiden välisellä etäisyyksillä on sitten näiden mahdollisten sovellusten kannalta. Eli nyt siirrytään sitten hiukan eri asiaan. Nyt tässä meillä oli se matematiikka, jonka avulla voisimme selvittää niitä fyysisiä kaviteetin parametreja, mutta jätetään tämä tarkastelu tähän ja siirrytään eteenpäin tässä meidän terminologian käsittelyssä. Eli efektiivisen pituuden muutos delta L, niin voisimme myös sitten ajatella, että jos haluaisimme sen laskea, että mikä se pituuden muutos sitten on tilanteessa, jossa meitä kiinnostaa tietää ne vierekkäiset taajuuspiikit, Eli nämä vierekkäiset taajuuspiikit vastaavat nyt sitten niitä 2 pm vaiheeron eri moninkertoja. Eli nyt sitten meitä kiinnostaa tietää, kuinka paljon kaviteettia pitää liikuttaa, että me näemme tuon mn taajuuspiikin ja vastaavasti sitten seuraavaksi näemme sen m plus 1 taajuuspiikin tai m 1 taajuuspiikin, ne niin vierekkäiset taajuuspiikit. Niin nehän saadaan sitten suoraan tämä, tämä erityinen pituuden muodos delta L, niin saadaan sitten ihan vain vähentämällä nämä eri pituudet toisistaan, ja sehän on tuo C per 2 new, sorry, tuo näyttää v tuo, tuo symboli tuolla, mutta new pitäisi olla kyseessä. Eli ihan yksinkertaisesti näin siis tällainen relaatio saadaan. Mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa siis sitä, että nyt meillä on jonkinlainen kaista, jonka sisällä me tiedetään, että tämän verran kun tätä efektiivistä pituutta muutetaan, niin tuolla, tuolla sisällä se sitten tuollainen taajuusero meillä tapahtuu sitten sen, siinä, sillä valolla, joka sen se on kaviteetin läpäisee. Ja nyt voidaan pyörittää näistä yhtälöistä sitten vastaavasti, että mikä on näiden kahden piikin välinen taajuusero, Delta Mu. Ja se on sitten vastaavasti sitten vain nämä vierekkäisten piikkien resonanssitaajuudet, eli mu m plus 1 minus mu m. Ja se on ihan samalla tavalla sitten c per 2 l. Eli tuo mu m on siis mc per 2 l. Se saattaa ehkä kannattaa ihan opetella ulkoa tuo. Tämä relaatio, tämä mu m on kaksi, mc per 2 l. Tämä tulee näissä, näissä useasti vastaan. Ja mitä tämä nyt sitten tarkoittaa meille, niin käytännössä tämä tarkoittaa tämä Taajuusero sitä, että tämä on asia, joka rajoittaa tämän laitteen kykyä yksikäsitteisesti erottaa kaksi eri suurta taajuutta, MY1 ja MY2. Eli jos, jos haluaisimme mitata yksikäsitteisesti, että mitkä tarkalleen ovat nuo taajuudet, niin silloin meidän pitäisi käyttää tällaista laitetta sellaisella välillä, joka, joka on pienempi kuin tämä, tämä spektrin väli, mikä juuri saatiin laskettua. Eli toisin sanoen nyt sitten määritellään, tämä antaa meille keinot määritellä uusi parametri kaviteetille, jota sitten merkitään symbolilla delta mu fsr. Fsr tulee sanoista free spectral range englannista ja tunnetaan suomeksi vapaana spektrisenä alueena tai kaistana. Ja tuolta ylhäältä me nyt saadaan, että tämä, tämä vapaa spektrinen alue tai kaista, niin sehän on siis tuo C per 2 L. Ja että me voisimme kaksi eri taajuutta, no mu 1, mu 2, niin erottaa toisistaan yksi Ja tiedämme juurikin absoluuttisesti, mit, mistä taajuuksista on kyse, eikä esimerkiksi jostain taajuuden monikerrasta. Niin meidän pitää varmistaa, että laitteen vapaaspektrinen kaista on suurempi kuin kahden taajuuksien välinen erotus. Tätä havainnollistetaan sitten seuraavalla kuvalla, niin toivottavasti se sitten selventää teille, että mistä on kyse. Mutta tämä, tämä parametri tunnetaan siis kaviteetin vapaana spektrisinä alueena tai kaistana, ja tämä tulee näissä asioissa useasti vastaan, eli kannattaa vähän, vähän miettiä, mitä tämä tarkoittaa. Mutta vähän lisää tästä, tämä on tärkeä asia, niin vähän lisää ja graafista esitystä kehiin. Eli tämä vapaa alue, niin sehän tarkoittaa sitä käytännössä, jos mietitään tuota, tuota, kuvaa tuossa, mikä meillä on, niin se on siis näiden kahden vierekkäisen transmissiopiikin välinen ero taajuuden avulla mitattuna. Eli tämä, tämä piikki vaikkapa täällä, näin, niin tämä on joku tiettyä m -tä moninkertaa tästä taajuudesta nu 1 ja sitten tänne näin kun edetään tuonne seuraavaan piikkiin, niin se on sitten sen m plus 1 monikerta. Ja vastaavasti tänään samalla tavalla tälle toiselle taajuudelle m 2, niin tämä on sitten joku ms monikerta. Ja sitten puolestaan tämä seuraava piikki täällä on m plus 1 monikerta. Ja että me voisimme yksikäsitteisesti tietää, mitkä nämä ovat nämä absoluuttiset taajuudet, niin meidän pitää varmistaa, että ne molemmat taajuudet ovat sitten tämän, tämän instrumentin vapaan spektrisen kaistan sisällä. Koska siellä me tiedetään, että nämä kaikki piikit, mitkä täällä ovat, niin ne ovat sitten sitä samaa ämmättä monin kertaa. Ja sitten me voidaan nuo, nuo taajuudet sieltä mitata ja sitten erottaa toisista ja tietää, että näistä taajuuksista on kyse. Mutta jos, jos nämä taajuudet, mitä haluttaisiin mitata, niin toinen niistä olisi tuon vapaan spektrisen kaistan ulkopuolella, niin sitten meillä ei enää olisi täyttä varmuutta, että mistä moninkertaista sitten on kyse sen mittauksen tulemana mikä sitten tehtäisiin. Eli niin kuin jo aiemmin sanoin, niin että voisimme mitata nämä kaksi taajuuspiikkiä, mu 1 ja sitten tuo m monikerran piikki ja mu 2 mn plus 1 monikerran piikit, niin ne voidaan sekoittaa keskenään, jos, sitten, jos näiden välinen erotus on suurempi kuin tuo kaista. Eli C per 2L. Ja toisin sanoen, me voisimme, me voisimme niin kuin nähdä tällaisen laitteen avulla, että on tosissaankin laitteesta menee kaksi eri taajuutta läpi, eli tulevassa valossa on useampia eri taajuuskomponentteja. Mutta me emme tarkalleen tiedä, mikä näiden kahden taajuuden välinen ero on. Eli toisin sanoen matemaattisessa mielessä niin me emme tiedä, että onko se, onko se erotus ihan vaan suoraan mu2-mu1, vai onko se joku mu2 moninkerta miinus mu1? Eli tällaisesta ongelmasta sitten on kyse, jos haluaisimme yrittää työskennellä siellä vapaan spektrisen alueen ulkopuolella. Ja lopuksi mennään sitten eteenpäin. Tutustutetaan teille vielä kaksi uutta termiä, vai tuleeko näitä enemmänkin. No kuitenkin, termejä, jotka sitten kertovat tuosta erottelukyvystä, eli kuinka kapeista piikeistä käytännössä sitten on kyse sen laitteen tapauksessa. Eli ne, nämä sitten seuraavat termit niin auttavat meitä vähän määrittelemään, että kuinka hyvä tämä meidän Fabry-Perot interferometri oikein on spektroskopisessa mielessä. Eli lopuksi selvitetään, kuinka pieniä taajuuseroja voisimme mitata. Eli jos nyt sitten nuo, no, taajuuspiikit New 1 ja New 2 ovat, olisivat todella lähellä toisistaan, niin milloin me voimme vielä erottaa ne toisistaan? Toisin sanoen, mikä on tämän laitteen spektrinen resoluutio tai erottelukyky? Voisi olla ihan hyvä sana tähän näin. Ja näillähän on olemassa näille resoluutioille niin aina, aina useita määritelmiä, ja me nyt sitten, koska on piikin leveydestä kyse jos jokseenkin, niin se piikin leveys voidaan määritellä monella eri tapaa. Puoliarvon leveytenä tai yksi per e leveytenä tai yksi per e toiseen leveytenä ja niin edespäin. Ja me nyt sitten määritellään, käytetään tätä ns. yksinkertaisinta mene määritelmää, eli määrittelemme nyt sitten tämän spektrisen resoluution, eli että voimme erottaa kaksi piikkiä toisistaan, niin sillä tavalla, että näiden piikkien huiput, jos ne ovat puoliarvon leveyden gamma päässä toisistaan, niin silloin ne voidaan erottaa toisistaan. Eli määrittelemme toisin sanoen, että se pienin mahdollinen vaiheero näiden, näiden piikkien välillä, niin sehän nyt sitten on tuo 4 delta nyymin per se, missä tuo nyymin on nyt sitten pienin mahdollinen taajuusero, joka me voidaan mitata, ja taajuusero on siis tuo, tuo nu1 minus 2 niin määritellään nyt sitten, että tämä käytännössä tämä suurin, pienin mahdollinen vaiheero, niin se on nyt sitten tuo puoliarvon leveys. Eli sen niin kaukana meidän pitää olla nyt sitten tuosta, no, no piikkien täytyy olla niin kaukana toisistaan. Ja tuolle kammallehan saatiin aiemmin tuolle arvon leveydelle relaatio, että se on nyt sitten neljä perä. Finessitekijän iso F4 juuri, niin sieltähän me nyt sitten saamme määriteltyä, että mikä on tuo pienin mahdollinen taajuus, eli tuo delta new min termi tuolta noin. Eli ratkaistaan sitten ihan vaan suoraan. Tuo vaihehan oli siis 4 pi new per c, ja kertaa l, efektiivinen pituus. Niin tuolta sitten ratkaistaan tuolta yhtälöstä tuo new min termi, ja se on se meidän spektrinen resoluutio. Toisin sanoen yhtälöstä kun ratkaistaan, niin sieltähän saadaan, että se on C per L kertaa pi kertaa sitten tuo finessitekijän iso F4 juuri. Eli toisin sanoen nyt tämä, tämä Newmin, mitä lähdettiin tässä ratkaisemaan ja minkä, mille saatiin tämä relaatio, suurin piirtein tämä relaatio, eli täällä on tämä likimain yhtä suuruus olemassa, niin tämä on se pienin mahdollinen taajuusero kahden taajuuskomponentin välillä, joilla nyt sitten tällä määritelmällä, että ne ovat puoliarvon leveyden päässä toisistaan, niin voidaan erottaa. Eli toisin sanoen, jos mietitään tätä kuvaajaa täällä, niin jos, jos nämä taajuudet ny1 ja ny2 ovat tällä etäisyydellä toisistaan, niin silloin me voidaan, voidaan ne mitata, erottaa toisistaan, että sillä on tosissakin kaksi eri piikkiä kyseessä siitä tässä on graafisessa mielessä kyse. Toivottavasti selvensi asiaa. Ja sitten tämä oli se meidän spektrin resoluutio ja kuinka se määritellään. Niin käydään vielä läpi sitten toinen, toinen, termi, jolla voidaan myös sitten kertoa tällaisesta instrumentin resoluutiosta tai kuinka, kuinka hyvin siellä voidaan piikkejä havaita tai eri taajuuskomponentteja erottaa toisistaan. Niin on olemassa myös tämmöinen spektrinen erotuskyky. Ja suomen kieli on näiden termien kannalta hiukan hapuileva. Englanniksi tämä on resolving power, mutta en ole ihan varma, että onko meillä suomen kielessä mitään vakiintunutta termiä tälle, niin itse käytän tätä spektrinen erotuskyky-sanaa tähän. Eli yritän sitten sanoa, että laitteen spektrinen resoluutio tai erottelukyky on sitten se, se äsköinen termi, ja tämä on sitten spektrinen erotuskyky niin tämä sitten taas määritellään suhdelukuna, jossa sitten otamme tuon, tuon, taajuuden, jota meitä kiinnostaa selvittää, eli new m, ja sitten jaemme sen, jaamme sen tuolla spektrisellä resoluutiolla, eli delta y minimillä. Ja täältä nyt sitten mitä saamme ulos, niin mehän saamme sitten suhdeluvun ulos, eli meillä on tuo m nyt täällä meidän yhtälössä, koska tämä, tämä, riippuu nyt sitten siitä meidän monikerrasta, mikä on tämä spektrinen erotuskyky, niin se on nyt sitten pi 4 juuri f per 2. Ja nyt kun muistetaan, että mitä, miten tuo voidaan sitten myös kirjoittaa itse sen finessin avulla, niin me saadaan suoraan, että tämä spektrinen erotuskyky on tuo m kertaa sitten kauno f, eli kaviteetin finessi. Ja tämä on yksikötön suure, kannattaa pitää mielessä, toisin kuin sitten se spektrinen resoluutio tai erottelukyky, joka siis oli se delta min, joka oli noin c per l kertaa pi kertaa neljä juuri tuosta isosta f eli finessitekijästä. Eli tällaisista kahdesta aika samalta kuulostavasta termistä on kyse, mutta erilaisia asioitahan ne on. Toinen on yksikötön suure suhdeluku, ja toinen on sitten ihan joku absoluuttinen lukema, eli Eri eri asioista kuitenkin on kyse. Ja jos katsotaan näitä yhtälöitä, niin mehän näemme, että tämä spektrinen resoluutio niin paranee, jos me muutamme, kasvatamme tuota laitteen efektiivistä pituutta, L. Eli jos se paranee, niin tuo delta-nyymiin hän tuolta pienenee, kun katsomme tuota jälkimmäistä yhtälöä. Ja sitten puolestaan, jos mietimme, että kuinka tuo, tuo erotuskyky muuttuu, niin jos meillä on tarkempi resoluutio, eli toisin sanoen tämä delta nyymin termi on pieni, niin sitten meillä on suurempi erotuskyky, spektrinen erotuskyky. Ja tämähän tarkoittaa sitten toisin sanoen sitä, kun katsotaan tuota ylempää yhtälöä, että meillä on sitten kaviteetti, jolla on suurempi finessi. Eli jos meillä on suurempi erotuskyky, tämä suhdeluku on suuri, niin sehän implikoi sitä, että se meidän kaviteetin finessi on siis aika suuri. Mutta tällaisista terminologiasta on kyse näihin liittyen. Nämä ovat vähän, vähän sikäli puuduttavaa asiaa ja lähellä toisiaan, mutta kannattaa pitää mielessä ainakin jollain tasolla, että on olemassa tätä perusterminologiaa näihin fabur kaviteettiin liittyen. Ja, ja että voi olla niin, että termit voivat mennä sekaisin, Kannattaa olla todella tarkka näiden termien suhteen, jos sitten päädytte näiden kanssa olemaan, olemaan tekemisissä enemmän. Eli kannattaa nopeasti sitten opetella se perusterminologia kuntoon ja varmistaa sitten keskustelussa, että tarkoitatko juurikin tätä asiaa vai tarkoitatko sitä toista asiaa ja niin edespäin, ettei tule sitten niitä surullisen kuuluisia väärinkäsityksiä. Mutta tämä oli tällä kertaa minun luentoni tässä näin. Kiitoksia, että jaksoitte tämän luvun kahdeksan loppuun asti. Eli nyt olemme käsitelleet nämä perusasiat interferenssistä. Ja sitten seuraavalla luentosarjalla niin mennään sitten sinne diffraktioon pariin. Eli sitten ruvetaan käsittelemään vähän samaa asiaa, mutta eri näkökulmasta. Eli sen sijaan, että me summaisimme sitten jonkinlaisen äärellisen diskreetin jakauman näitä Eri osa-aaltoja, niin ruvetaan sitten jakamaan summaamaan niin tuommoisia jatkuvia jakaumia. Mutta siitä sitten lisään noilla seuraavilla videoilla. Kiitoksia, että seurat tätä videota ja mukavat päivänjatkot. Kiitti, moi!